Se oli äärimmäisen tiukkaa ja suvaitsematonta ihan suoraan sanottuna. Erilaisuutta ei hyväksytty millään tavalla. Että kirkossa piti käydä sunnuntaina ja sellaista. Itä-Suomen alue kokonaisuudessaan, niin sehän oli sitä körttiläisyysseutua. Ja sehän oli sitten kaikkien vanhollisinta. Kyllä se meilläkin näkyy. Meilläkin kotona aina radio oli auki kirkonmenojen aikaan. Saarnaa kuunneltiin siellä. Ja 4-vuotiaana alkaa ihmetellä, että mistä niitä lapsia tulee koko ajan. Meitäkin oli toistakymmentä. Minä kysyin, mulle sanottiin, että tuolta ne kaupungista haetaan, että kietastaan rätin nurkkaan ja tuon vaan kotiin. Että tämä nyt kuvastaa oikeastaan aika hyvin, että miten vaikeaa ihmisten oli puhua asiallisesti mistään erilaisuudestakaan, saati sitten tämmöisistä itsestäänselvyyksistä. Tietenkin sitä, kun rupesi tuntemuksia olemaan, niin yritti ajatella, että en minä ole sellainen ja ihmettelin, että kun kaikki kaverukset puhuu tytöistä ja itse ei niin kiinnostanut se aihe, niin se tuntui vähän oudolta. Kun joissakin lehdissä, ennen kaikkea naisten lehdissä, oli sitten hyvännäköisiä miesten kuvia, niin ne kiinnosti. Ensimmäinen kuva, joka muistuu mieleeni, oli saksalainen näyttelijä Horst Buchholz. Eräässä naisten lehdessä oli koko sivukokoinen kuva hänestä. Minun piti leikata se kuva irti, laittaa huoneeseeni seinälle ja pussasin salaa sitä sitten joskus. Silloin kun ei ollut mitään tukiverkostoja, ei tukiryhmiä, ei ollut mitään, mistä olisi hakenut turvaa, apua ja saanut rohkeutta. Kun siihen mennessä elämä oli ollut semmoista latistettua, alistettua, niin ei tällaisesta asiasta uskaltanut edes alastua sanaa sanoa kellekään. Tämä ei ole enää kielletty asia, sitä puhutaan niin paljon, että kiitos näille sateenkaarijärjestöille, että ei tarvitse pelätä enää, että ole sellainen kuin olet.